Tervepä terve YouTube, täällä taas pelata Minecraftia, niin että pelataan Minecraftia, katsotaanpas, ei noilla tee mitään, niin tänään kello on, en tiedä, otapas hetki, se tänään perjantaita 4.5. on päivämäärä. Niin. 5. täällä on tää ryhmäkyläläinen. Noin. Niin tänään taas pelataan Minecraftia. Näen tää yksi iskus on kuollut. Mennäänpäs tuonne noin. Ittas. Niin. Joo, aika tyhmä ovi, mutta en tiedä edes miten se on päässyt tänne. Mut sä et oo mikään kuningas, vaan minä olen kuningas. Tehdäänpäs tähän tuoli. Ensin pitää ihan aina tuoli. Odottakaas pikku hetki. Niin terve YouTube, tänään taas tervetuloa, tänään ollaan taas videon parissa. Ja niin voitaisi varmaan tehdä. No kukas se siinä? Onko täällä kaikki hyvin? Mainiosti. Tämä pikku pentu saa kaikki muuta vartaan tiehensä. Oletko sinä rohkea? Se oli upeaa, pippuri. Vaati sinua. Ja kaku väitti, ettei minusta mukaan aineesta. Mitä treenaamaan lisää? On se mainio pentu. Seuraavana tehtävänä on jännittäminen. Sitä varten olemme valmistelleet harjoitusepäilyt. Tuolla se on. Varo senkin Odota, pippuri, ei se ole oikea pahis. Minä täällä, pukeutuneena pahikseksi. Nyt nuuhkasen tätä pahisvaatteita. Sitten annamme hänelle etumatkaa ja sinun on yritettävä vainota hänet. Ja tämä pahis lähtee pakomatkalle. Odota. Vielä vähän. Saat mennä. Ihan sama, mitä Saku sanoo. Toi pentu on lahjakas. Eikö hän ole vielä löytänyt sinua? Ei oo, mutta mä valitsin tosi ovelan piilon, sillä mä oon paha. Mitä nyt? Mitä sä puuhaat? Siis sama poro taas. Sama mikä? Taitaa tarkoittaa rosvoa. Pora piti olla se pahis. Melkein sai sen rysän päältä. Mä en ymmärrä enää yhtään mitään. Nythän murtautuu sisään.
kadulla on yksi julma rikollinen vähemmän. Hänkö? Ei hän ole rikollinen, vaan Charlie, työparini poika. Sen poika? Niin, hän haluaa poliisiksi, kuten isänsä, mutta aiheuttaa jatkuvasti ongelmia. Hän keksii rikoksia ja löytää sitten mielikuvitustodisteita. Poika on tainnut katsoa liikaa poliisisarjoja televisiosta. Missä sä sen ymmärrä? Sai hyviä isosta pyörävarkauskeksistä ihan totta! Niin varmasti poika. Ja varmastikin samat kaverit kyseessä, jotka eivät palloja Nikolsen kanssa. Mitä mä olisin voinut tietää, että pallot sykkyi tuuli minun napoihin? Kato nyt, mitä mä löysin. Näitä tarkkia myydään toi Kanadan puolella, mikä tarkoittaa, että... Nyt se takaa riittää. Äkkiä autoksi. Auton! Et ole mikään poliisi. Eikä pojasta poliisia tulekaan. Hänellä ei ole oikeutta siihen. Varmasti kamala pettymys isälle, kun oma poika on tuollainen. Naku, tänne! Hyvää päivänjatkoa! Moi, poika rukkaa. Joo, se vaan halusi ratkaista rikoksen. Aivan kuten pikkuinen. No niin, pikkuri. Nyt on näytön paikka. Oletko valmis? On. Sä et vaikuta kovin innostuneelta. Oon minä innostunut. Niin samaa kanssa, mitä Charlille tapahtui. Ja minä sotkin silloin asiaa. Eikä minusta ei olekaan poliisi. Sinulla on lahjoja. Teit vain sen, mitä pidit oikeana. Usko pois, siitä seuraa vielä jotakin hyvää. Nyt mennään odottamaan oikeaa hetkeä sinun numerollesi. Tuu tänne! Sulla on tärkeä tehtävä! Mä haluun nähdä Sakun ilmeen. Anna olla. Entä näytös? Kaikki saa totuksiin sille. Eihän se nyt voi häipyä ja... Löytää omaa ihmistään. Aivan mikä tehtiin. Laki on aina askeleen edellä tässä oma ihminen jutussa. Joo, tosiaan. Sinä siinä. Mun pitäisi olla vihainen sulle. Mistä sä oot niin söpöä? Ei oo mikään ihme, että sä haukuit. Näytin maailmaa roistolta. Ja miksi sä uskoisit mun tarinaa pyörävarkaista? Ei kukaan usko. Kuule, ei nyt huvita leikkiä. Mä sain itseäni ihan liikaa just nyt. Ihan totta, ei nyt huvita. Soppa karkki toteutuu. Mä tiesin. Valmista. Häipytään täältä. Charlie on ollut koko ajan oikeassa. Nyt mä tulen karkuun. Mä en päästä niitä. Samat sanat. Ei hätää, ei ne meitä kiinni saa. Tyhjiä koria. Mitä ne kuvittelee voisi tehdä meille? No nyt tämä on jo outoa. Tälle on parasta olla kunnon selitys. Sulla on tilanne. Olisi tilanne päällä. Tehkää jotain. Kaikki polkuperot on viety. Mitä? Työparisi poika tiesi, mistä puhui. Nyt on tilaisuus napata rosvot. Riitä jo. Mitä nyt? Vauhtia. Ei onnistu. Sanoin. Nyt voi olla tosissasi. Kuvitteletko, että pari piskiä estää meitä? Ehkä tämä on huono juttu kertaa, mutta minä pelkään koiria. Vaikea uskoa tätä. Miten sinä kehtasit vanhan miehen? Käsin koirat pois, Jouko. Istukaa koirat. Pidätän sinut ja apurisi. Apuri? Olen oppinut mies. Sitten luulisi sinun oppivan, että rikos ei kannata. Muista syyttää sitä myös rossaamisesta. Sain juuri puhelun asemalta. Ilmeisesti Pickles ja apurit ovat pyörittäneet kansainvälistä pyörävarkausrinkiä jo kuukausia. Tätä ei ole helppoa
sanoa, mutta taidan olla sinulle anteeksi pyynnön velkaa. Ei se mitään, isä. Sitä paitsi on sun ansiota, että mä oon aina halunnut taistella rikollisuutta vastaan. Mutta kiitän myös pentua. Ai niin joo, niin, anteeksi kun minä en ole puhunut pitkän aikaa, koska ajattelin ihan kun olisin vain pelannut. Niin. Moi, se on moro. Ja kantakaa alas, jos haluatte, että mitä me pelaa Avaria tai jotain muuta vastaavaa. Ja se on moro.